Pieniä vaihteita tuntuu olevan. Se on hyvä se. Ne loppuu vaan kesken, ei saa kiihyteltyä. Saa vitoseen, kun joutuu vetää tuossa kiinni. Ai niin on niin pieni. Nelosella ajon tästä. No joo. Ykkösellä kun tän mäenkin ylös. Se tuntuu mahan pohjassa. Kaakku. Laske enää alaspäin kaakkua. Älä laske! Hyvä sieltä huolella. Sitä paitsi se oli tuossa toisen päällä. Niin ei se tää. Itse tuli tänne takunalta. Eikö niin sieltäkään ole? Mun mielestä tuli toisiin Itse päin. tuli tänne nauraskelemaan. Pitäkää se vetää vissiin ylös. Ei edes uskonut eikä se toinen. Tuppaa jäi sen taas. Se on niin ristissä. Hei Äräinen! Nostaa vähän sen! Otetaan pidä siinä. Pidä siinä. Ei tapahdu mitään. Polin menee asiaan.